Laitanpa sitten vielä tähän kakkoskerroksen kohdalle. Täältä Architecture löytyy tämmöinen kuin Railing. Ja näitä Railing eli kaidetyyppejä sitten on tässä jonkun verran, niin otan pinnakaide 1000 milliä vaikka tuosta. Ja laitan tuohon base offsettiin vaikka, että miinus 75 mm ja offset from path pistän vaikka 50 milliä. Eli tämä tulee nyt sitten kakkoskerroksen kerrostasosta 75 milliä alaspäin tämä kaiteen alareuna ja sitten klikatuista pisteistä 50 milliä ulospäin. Ja viivamainen piirto on tuossa päällä ja sitten rupean, tuo chaini on päällä, rupean klikkailemaan, että tästä lähtee kaide, menee tuonne ja menee tuonne ja vihreällä napilla kerrotaan, että valmista tuli ja huomataan, että se tuli tosiaan vähän tuosta laatasta ulospäin ja alaspäin. Nyt tämä on vähän harvaa sitten tämä kaide, niin edit type ja Rail Structure Edit, niin täältä löytyy, aha, eipäs löytynytkään, oliko se sittenkin Blaster Placement Edit. Ja tossa on sitten tämmöinen numero, mikä vaikuttaa siihen, että kuinka kaukana toisistaan ne pinnat on. Pistää vaikka 110 mm ja OK ja OK, niin saatiin vähän tiheennettyä sitä kaidetta sitten tällä tavalla. Lisäksi haluan pilarin ja menen tuohon ykköskerrokseen, Architecture, Column Architecture, laitan tämmöisen pilarin. Siellä ei ole yhtäkään ladattuna muistiin, niin kyllä. Ja nyt mä käyn etsimässä sitten tämmöisen family-tiedoston. Ja täällä fin-objektit oli muistaakseni pilareita täällä ja otan vaikka, laitetaan vaikka betonipilaripyöriä siitä päälle ja open ja sitten sijoitetaan se sopivalle kohdalle tuosta ja sitten näitä mittoja voidaan tässä taas muutella ja edit typeista voidaan säätää myös mikä tämän säde on, ja olikohan se vähän isompi se pilari, taisi 200 millinen, mä laitan vaikka 125, niin nyt se olisi 250, ja sitten se halkasi, eli halkasi on tuplasti tuo säde. Ja OK, ja kun valitsen tämän pilarin, niin voin laittaa, että se base leveli on ykköskerros, ja top leveli voi olla vaikka vesikatto. Ja katsotaan, mitä se sitten näyttää, niin siellähän se pilari on paikallaan. Ovia ja ikkunoita vielä lisää tuohon sitten tarvittaisiin, mutta tuota, samalla tyylillä sitten jatkettaisiin tästä. Sitten jos haluaa materiaaleja käydä säätämässä, niin tuolla nuolella voi valkata vaikka tuosta seinän, ja kun se on tätä basic wallia, niin edit type, ja sitten Structure Edit, täältä päästään katsomaan, se on nyt luonnosmateriaalia, klikataanpa siitä piste, piste, pisteestä. Tänne voidaan laittaa sitten, että siellä on vaikka materiaalina sitten jotakin, laittaisiko sinne vaikka pystyy, sahatavara pystyy, lauta vaikka tuommoinen, ja siitä muuten vielä sitten voi täältä käydä laittamaan tämän, hetkonen, oliko se sitten tästä, niin pystyy tota näitä materiaaleja täältä sitten vielä käydä etsimässä. Täällä on erilaisia tota materiaalikirjastoja, mistä voi koittaa löytää sitten vielä sopivia. Mä en nyt siihen käytä aikaa. Sieltä sitten materiaalit kuntoon. Ja jos haluaa rendata, niin sitten
T-kannu tuosta ja render tästä, niin rendaus lähtee tapahtumaan ja tämä kestää aina jonkun aikaa. Ja riippuen sitten geometrian monimutkaisuudesta ja materiaalien monimutkaisuudesta, että minkä monen aika tähän renderiin menee.